Toi NK-alussasarja menee paikalleen. Parasta mitä rahalla sai Saksasta. Vain halvin on kyllin paras. Tää korottaa autoa semmosen 15 senttiä. Eikö se ole noissa katukisoissa helvetin hyvä, jos auto on aina korkea? Tää menee nyt ihan heittämään sitten. Lukkos mukua. Pysyy. Se on kiinni. Seuraavaksi irrotetaan vasta veholla. Vähän vuotaa. Siinä vaiheessa kun ei itse osaa, niin pyydetään asentaja. Jeesaa, että miten tämmöinen nivelotetaan irti silloin kun ei itse osaa. No miten sä Mara nyt sitten, mitä me ollaan tehty väärin? Nylkän mutteri. Ei olla! Eikö se oli siellä veholla? Se oli veholla saa. Niin. Koivuhaan veholla. Koivuhaan veholla. Joo. Liimautuu tiehen suorastaan, uppoutuu asfalttiin. Hyvä on alusta, perkeleet on hyvä.